nimittäin vihahtavampaa kuski seuraa tällä hetkellä. Puolelle lähti tuonne Peräsikanin puolelle. Nämä tytöt ottaa sillä kurvat aika rauhallisesti. Joo, kurvita. Kuljettajana siis Heli Minho. Tiedätkö yhtään mistä päin Heli on? Onko Kuopion tyttöjä vai onko jopa tullut jostakin muualta? Täällä on paljon nyt, niin kuin tuossa äsken oli puhetta, että äistä Satsamala Sostama, niin just äitsä, joo. No se on siellä lähellä Norjan rajaa jossakin tuolla korkealla. Maantieto oli minun vahvoja puolia silloin kun puhuttiin, että missä on joku, niin minä varmasti osasin sanoa, että semmoisessa paikassa, että se ei siellä taatusti ole. Ja aina pärjäsin siinä. Kuopiokin oli siihen aikaan vielä semmoinen tiukka paikka, mutta kyllä se nykyään on ja se on tuossa ihan vähän matkan päässä pohjoiseen mennessä. No niin. Ja muutamakussakin odottaa vuorosena. Äsken tuossa tehtiin periaatepäätöstä, että yhdellä kierroksella mennään ennen kuin oikein tehdään. Kyllä näin. Ei ehdi kahta kierrosta kaikki ajaa. Ja oikeesti tää on 2 kierroksen kisa normaali. Yleensä ajetaan 2 kierrosta, mutta nyt aika rajoittaa sillä lailla, että täällä on 4 oltava latu auki, niin pakko tyytyä vaan yhteen kierrokseen. No niin, kyllä se siellä mestarit löydetään. Kyllä ei ole mitään huolta hätää. Pakko siellä muutamaa. Ostakin vielä odottaa kiihkeän vuoroaan tuolla, kun sieltä tulee nimittäin Asta. Astahan se oli vai Heli vai Pirkko? Heli, Pirkko, Asta. On naisia sen kommentti. Washed his face and never combed his hair. He had absolute reason and it's underneath. On the muscle of his Ja näin saadaan mustakin maaliin. Ei vaan siihen melkein pysähtynyt.